Nyt suuttu Essi. Automaattista hoitaa sitä. Mitä? Helppo tämä lennätys. Se pitää Niemen Tapanin kanssa olla, kun silloin ne elokuvakaveraa jo yhteydessä. Kohta on tultava alas, tuossa on jännite lukemat, niin 3.4 alkaa hälyttää. Se suuttu se tyttö. Voitti siis. Niin. Pappa peräsin tosissaan. Minä aina muista, mutta mihin mä olin pannut. Pappa muisti aina mihin panin. Niinhän se pitää lapsen kanssa kyllä pelatakin. Oikein on kaunis. Seuraava vaihe on se, että mä kartanomaksin paikalla, missä se käy mutkalla. Mä tarvitsen ohjata sitä. Oikein siellä on kun näistä takaisin.